päätettiin meidän sometiimin kanssa lähteä meidän vanhalla Transit-klassikolla keskustaan. Tehdään samalla teille somevideo. Jaetaan vähän muuttorahaa ihmisille, että saavat käyttää meidän palveluita. Ja Pakuovelle.comhan kuuluu Cityvarasto-konserniin ja tässä itse asiassa ollaan menossa varmaan meidän eteläisimpään Cityvarastoon, tai siis ei olla menossa sinne, mutta ajetaan juuri ohi Kaartin kaupunki. Do you need rent when? Muuttorahaa. Onko tarvetta pakettiauton vuokraukselle? 20 €. Koodilla Pakuputki saat 20 € alennusta pakettiautosta. Muuttorahaa, mitä voisitte käyttää, jos tulee tarvetta. Että hei, no niin hyvä tarina, ota vielä toinen. Tuhansia flyereita jaettu ja onnellisia ihmisiä pääsee muuttorahalla vetään 25 pakettiautolla. Tämä on tosi näppärä palvelu, pystyy milloin vaan mistä vaan varaamaan ja käyttämään ja eikä ole kalliskaan.